nyt uuteen episodiin, uusi episodi tästä Let's Play Quantum of Solace mod ja kaikki mitä me nyt tehdään. Ja jos mä osaan kääntää, niin le pistolet d'or est de retour à sa position. Mä oon mielisairas. Vini. No niin, nyt startin mudle sieltä tuli. Mä invitoin sut täältä pelistä. Tehty. Tule nopeammin, ennen kuin video katsojat kyllästyy, kun mä oon niin mielisairas. Inuini. Mä tuhmaan kaikki vaan löykset, koska mulla on ikä. Hyi ol. Starting mode. Missä olet? Menikö pisat hausuun? Saanko mä kysyä, miksi sä oot noin outo yhtäkkiä? Mulla oli super magnum, terve. Super, 2 euroa vaniljatutti. Ostakaa super magnum. Mitä? Mä en ymmärtänyt mitä sanottiin. Mitä sä teet? It's my princess! My...
que ma naine. Où est-ce que tu es? Ma naine, je ne peux pas avoir. Je l'ai. Qu'est-ce que tu fais? I don't know where I am because I'm Assassin's Creed. I'm Batman on a hat, man. I'm Batman and hat, man and gat, man. Yes, I'm the best, I'm the guest. Huh? Them are calling? So. Oui, vite, c'est vite, c'est le jeu de mood. Mood, ça va vraiment que je suis de mettre ma papa en jeu. Yo, mais. Say goodbye, starting to play. Sano hyvää hyvää tässä. Mä toisin voittaa! 60 sekuntia okay, restant. No, kommentoikaa, laikatkaa, subscribeakaa, tehkää mitä pystyy. Kiitos. Secondes restantes. Écoulez.